Tervehdys. Kuten näette, Korkki TV on jälleen asioiden ytimessä ja suorastaan tapahtumapaikoilla tai sanotaanko nyt ainakin tässä turvallisen välimatkan päässä Mannerheimin tien toisella puolella, kuten tiedämme alkuviikosta Elokapina ja ruotsalainen Återställ Våtmarker eli palauttakaa kosteikot niminen järjestö maalasivat nuo takana olevan eduskuntatalon pylväät tai pilarit punaiseksi. No nyt on niistä jäljellä vain pelkkä haalea ja kalpea aavistus, mutta ei hätää. Joku saattaa jopa lohduttautua sillä, että perjantaina iltapäivästä Elokapina palaa tutummille mielenosoitusmarkkinoille, nimittäin tukkimalla tuon Mannerheimin tien liikenteen. Mutta se, mikä tässä huolestuttaa, on se, että tässä on muutamien viime päivien aikana puhuttu myös Suomen ulkopolitiikan linjan mahdollisesta horjumisesta, mutta Ruotsin ulkopolitiikka se näyttää horjuvan vielä pahemman kerran, sillä viime viikolla meille kerrottiin, että Ruotsi ottaa suorastaan vetovastuun Suomen puolustamisesta NATO-joukoissa, mutta mitä tapahtui? Heti seuraavalla viikolla ruotsalaiset iskevät eduskuntaa. Sen sijaan muualla yhteiskunnassa ennallistaminen etenee. Posti Group karsii loputkin Itella-nimestä pois. Itella oli sillä koko konsernin nimenä käytössään vuodesta 2007 vuoteen 2014, mutta nyt ei enää Itellasta siis ole jälkeäkään. Ja ainoa arvoitus, mikä tässä enää jää ratkaisematta, on tietysti se, että miten isolla tämän Itella-nimen muinainen keksijä rehvastelee asialla ansioluettelossaan. Täällä etelässä on vielä suhteellisen lämmintä, mutta mitä nyt vettä satelee, mutta käsivarteen tuli jo ensi lumi, sen sijaan ähtärestä ensi lumi ja sen mukana myös pyry häipyvät, sillä kiinalaiset pandat palautetaan takaisin Kiinaan. Karhun pito on aika kallista lystiä ja kävikö tässä nyt sitten niin, että karhulasku Kiinasta oli se, joka katkaisi kamelin selän? No jos panda vikisee, niin Ilves murisee, nimittäin jääkiekko Ilvekseltä, joka aloitti SM-liigan viikkoa muita myöhemmin, kesti peräti 4 ottelua nousta liigan kärkeen ja tilanne on tamperelaisille nyt niin mairitteleva, että jääkiekko Ilveksen kannattajat ovat ilmoittaneet, että ainakaan osa heistä ei ole edes katsomassa lauantain kotiottelua, koska heitä tarvitaan kuulemma enemmän Helsingin Töölössä kuin jalkapallo Ilves puolestaan kamppailee jalkapallon Suomen mestaruudesta Helsingin jalkapalloklubin eli HJK:n kanssa. Toisilla on varaa aikamoiseen ylenpalttisuuteen.